Mitä? Täällä on nyt se mies hakemassa sitä säätiedottajan paikkaa. Laita kaveri tänne. Päivää. Päivää. Teillä on täällä Yleisradiossa säätieteilijän paikka auki. Niin on. Esko Mörkö. Pasanen. Istukaa. Täytetään ensin näitä virallisia papereita pois alta. Mikäs on teidän palkkatoivomus? No mä olin ajatellut sellaista 48 000 markkaa kuukaudessa. Kuinka te sen haluatte? No jos sen pystyisi järjestämään, että 8 tonnia kirjalla ja 40 000 pimeänä. Se on järkevää. Mitäs autoetu? No sellainen Kleinpari Synkro 1+8 automaatti. Se on järkevää. Mitäs asunto? No keskustasta ylimmästä kerroksesta 2 kattoikkunalla. Joo. Työsuhdeasunto. Katsotaan nyt se nauha kuitenkin ensin. Se on ihan semmonen demo. Joo, kyllä minä tiedän. Mitäs nuo lounassetelit? Teillä on niitä. Joo. Entäs kesäloma? Joo. Minkäs ikäisenä teillä pääsee eläkkeelle? Katsotaan tämä demo nyt ensin. Joo, tää on ihan demo sitten. Että tämä. Kyllä minä näen, minä olen ammattilainen. Terve. Tarkoitukseni on kertoa ensi vuoden sää. Tuolla on tollasta. Tuolla päin Suomea on tollasta. Mitähän sitten olisi? Tuolla voi olla tollasta. Tuolla toi tonne. Tollasta. Tuolla on tollasta. Tossa on tommonen. Tossa voi olla tollasta. Tolla tavalla. Kainalossa tulee ukkospilviä ja tommonen. Laitetaan nää kaikki tänne. Tässä se on pääpiirteet. Te olette loistava. Paikka on teidän. Kiitos. Kiitos. Koska minä voin aloittaa? Heti. Kuuluttamassa on kartta valmiina. Suora lähetys. Nähdään illalla.